Innokaupungit vauhdittavat kestävää kaupunkikehittämistä yhdessä yritysten ja korkeakoulujen kanssa. Jokaisella innokaupungilla on omat kehityskohteensa, tavoitteensa ja ratkaisunsa. Keskelle Kuopiota, Kallaveden rannalle, rakentuu Savilahden kaupunginosa, joka yhdistää asumisen, työn, koulutuksen ja vapaa-ajan uudenlaisilla yhteistyömahdollisuuksilla. Rantamaisemiin rakentuu koteja jopa 8,000 asukkaalle. Kuopion kaupunki ja kumppanit ovat yli 10 vuoden ajan luoneet yhdessä puitteita elämälle, työlle ja kasvulle. Tuloksena on muun muassa 3 koulutusasteen kampus ja monikäyttöinen kalliotila Luola. Savilahdessa yritykset kehittävät ja testaavat ideoitaan aidossa elinympäristössä yhdessä koulutuksen ja tutkimuksen kanssa. Finvectorin lääketehdas syntyy juuri tällaisesta yhteistyöstä. Savilahden kampus tuottaa suoraan osaajia yrityksille. Savilahdessa koulutetaan myös pelastusalan johtajia ja kokonaisturvallisuuden asiantuntijoita vahvistamaan alan osaamista. Tutustu tarkemmin kestävään kaupunkikehittämiseen osoitteessa innokaupungit.fi.